pelkäät hammaslääkäriä, niin älä katso tätä. Äläkä katso tätä, jos tunnistat itsessäsi, tai itsesi ei niin, huumorintajuiseksi taikka semmoiseksi hassuttelevaksi. Koska tämä on nyt tehty vähän niin kuin tämmöisessä viihdetarkoituksessa. Joten rahoitus on annettu. Tästä eteenpäin kaikki menee omalla vastuulla. Ai hei. Se tuli hammaslääkärin vastaanotolle. Ai vihlo. Joo. Kurkataanpa sinne sun suuhun. Sanopaa. Kun se on likaset, mulla nää lasit ei oikein näy, mutta... Joo, aika iso siellä on tuo. Reikä aika likaisetkin sulla on hampaat, että... Että on vissiin messy viime aikoina. Joo. Ja ikään. Suu ei mene kiinni. No ei ole ihmekään, kun siinä on tuo hammaskivikerros on niin paksu. Mutta kaivellaanpa vielä. Joo, no niin. No. Kyllä se siitä. Joo. No niin, no sitten. Se on kyllä niin iso sulla tuo reikä tuolla, että mä käytän tämmöistä vähän järeempää kapistusta, niin saa tää niinkö alkuun, niin näytäpä. Mä otan tää laittaa nyt suojata kunnolla, kun sitä nimittäin lentää, niin sitä töhkää sitten aika paljon. Thank you.
Nyt meni pikkusen tuosta vierestä, mutta joo. Oot syönyt näköjään lohen viime viikolla vissiin, kun siellä on tuo lohen pää näkyy. Otetaanpa pois se. Siitä kuule tuli. Oikein mainio. Vitosen maksaa vaan. Joo. Saattoi mennä pikkusen väärästä hampaasta, mutta korjataan seuraavalla kerralla sitten se vaikka se oikea hammas. Joo. Että kiva. Kiitos kun kävit ja tervetuloa toistekin. Ja tosiaan niin pyydän anteeksi kaikilta hammaslääkäreiltä, varsinkin tuttaviltani. Tarkoitus ei ole missään tapauksessa pilkata ketään, mutta en mä itsekään kauheasti tykkää hammaslääkäristä käymistä, mutta pakkohan siellä hoitaa leikokuntoa. Niin, tämä nyt vaan oli taas tämmönen aivopieru. Mutta kiva, jos katsoit ja jos pelkäät hammaslääkäriä, niin katsoit tämän omalla vastuullasi. Eikä oteta niin.